Hello, my name is Hilary. I come from Italy, from Lorenzo. And welcome to my channel. The weather is very nice today. My friends, let me show you a funny video I found from the internet. Let it go, Tom. Let's go. It's very funny, very funny. What do you think of that? I think it's very fun. Oh, hello, my name is Dimitri. Who are you? Let me show you my van. It's very good. In Russia we have the Vladimir Putin. Putin is a big man. I like Putin. He makes our country great again. Americans? Fuck the Americans. We have a lot of more nuclear missiles in our country. Hello, my name is Abdul. Nice to meet you. Let me show you my van. Where is my bed? My bed is very good. Do you like the rice and curry? Yes, in India we have a lot of rice and curry there. Let me show you a funny video. There it is. This woman is raped by man. Very funny. Okay, I think that went a little bit over. Näin se on tämäkin päivä tullut, kun meikäläinen lähtee käymään salille vähän nostaa punttia. Mitä siihen sanot? Kyllä tulee lihaa skimppu meikästä. Kyllähän sitä viimeksi on salilla käynyt. On sitä muutama vuosi ainakin. Kaikilla on aina salilla lähes ollut kaikista iso kulma, että mitä se vittua sinne laittaa päälle. Aikoinaan 5-6 vuotta sitten, kun kävin enemmän puntilla, niin silloin kävin kun uimahallin salilla. Ja siellä ei paljon tarvittanut miettiä, mitä sitä teki päälle. Siellä on papparaisia vetämässä punttia ja kalsareissa ja pekkuhoussussa, niin siellä ei paljon ollut ketään, joka katteli. En minä tiedä, mulla on uimasortsit nyt ja ihan paitsit. Häveittää mennä aina tuommoisessa ihme hihkulivaatteessa, mutta eipä sitä mitäpä sitä. Minä olen suomalainen. Kerran kävin salille ja saman tien. Ei sitä enää, ei tarvitse käydä salilla. Kattokaa, mikä mörkylä. Kyllähän se tyttärit ja poikerit ja muun sukupuolen edustajat, niin on semmonen homma, että se on meikäläisen salireenit nyt on taas pariksi vuodeksi takana päin. Kyllähän sitä tuli ihan leso-oloa tuon jälkeen. Herranjestas. Sitä leveeni ihan muutamassa tunnissa leveeni montakymmentä senttiä. Voi mahoutu sanoa. Niin katsotaanhan nyt, kai sitä saattaa jopa innostua. On mulla pitkään ollut tästä vuotena aktivoitua ja tässähän olisi yksi tapa aktivoitua. Mutta miten sitä aktivoitu, kun sitä on niin laiska jätkä, että ei hyvänä aika. En tiedä. No katsotaan. Tuossa on hungry jakso. Pitäisiköhän mennä syömään? Katoa. Pitäisiköhän sitä käydä protskut hakemassa? No käyhän proteiinit hakemassa, perkele. Kyllä se niin on vaan, että... Joo. Kyllä nämä on ansaittu ja pulitaan siellä. Se mekin voi sanoa kuvailla, miten sanotaan Aasiassa on... Aasiassa ensinnäkin, siellä eläminen on todella rentoa. Sielläkin kuitenkin ainakin itsellä oli justiin stressasi tämmöset viisumijutut. Että viisumi menee tuolloin vanhaksi ja näin. Ja samalla meikin oli tosi vähän rahaa käytettävissä siellä, niin aina vähän stressasi, mutta ei todellakaan liikaa. Mutta meikin tämänhetkinen elämä täällä Australiassa, niin ei se on muuta sanottu, että hitto vie miten helppo. Se ei oo elämä kyllä ikinä ollut näin helppoa meikä pojalla, voin sanoa kyllä, että ei oo. Mulla on 200 euroa massia, mutta meikä ei tarvitse stressata yhtään siitä, että meikä on sen verran. Meikä ei oo mitään kirtosaa edes hommia. Tuntuu, että kaikki menee aika helvetin hyvin. Ei voi muuta sanoa kuin hattuun nosta. Hetkinen. Meikä meen levyyttää nyt, ei jaksa kuvata enää. Morjoo! Itse asiassa nyt kun kerrankin
Näin kerrassa on mainio buuki, niin minäpä editoin teille pätkän ritarin matkaa eteenpäin. Olkaa hyvä. Ei se ihmeiden aika ole kyllä ohi todellakaan. Siinä. Sinne taas mennään. Tässä kaikille laajakimuksille tuota opetuksena, että kyllä tekin voitte muuttua. Hyvähän tässä sanoo niinku kerran salilla käyneenä. Joo, mutta joo. Lähden nostamaan punttia. Ja se tämä toinen kääntö oli se ratkaisu. Musta on kyllä mukavana päästä pällistelemään salin jälkeen kehoa, kun näyttää ihan köntiltä. Könähtänyt jätki. Arvostakaa mitä. Missasinko Jon lennon? Jon, missasin lennon? Piru vie. Kyllä se on pakko sanoa, että on se sen arvossa kyllä. Vaikka pikku rapuloissa menin tuonne salille ja ei tuntunut kyllä reeni hirveen hyvältä, kun vähän alkoi hengästyttämään helposti. Kyllä se on aina sen arvosta kuitenkin. Tulee tuolta salilta tämmöiseen aurinkoiseen päivään ja olo on letkeä kuin madolla, niin mikäpä tässä? Ritari S. Pitäisköhän sitä käydä Hungry Jacksista hakemassa taas vähän mättöä. Ei jaksa itse kokkailla nimittäin. Maha on kyllä ihan täynnä, kun eilen oli tuo meillä oli barbecue-päivä, niin oli safkaa vaikka mulle jakaa. Kylläpä haisee bensiini. Onko sitä ihan sekaava jätkä? On kai sitä vähän. My English is getting better all the time. I mean, the first time I, like a couple weeks ago when I arrived to Australia, it was pain in the ass to listen to people because I've always studied like or learned like American way to speak English, so in Australia they have a lot of these sayings and fucking weird words that I haven't heard never before, and I always miss the point, like in some point of the sentence there's like some word that I don't know, like just a weird word for me that I haven't heard before, so but now it's already I feel it how I'm understanding more and more every day because I live with these Australian guys and all the backpackers, so it's good. I'm really confident with my speaking. Not really, but but I'm okay confident, like. Se on vittu duunia. Palkka 26.50 tunnilta. Tunnit 10 tuntia päivässä, 50 tuntia viikossa kertaa 26,5. Ois se mi jees. Ainut ongelma, että sinne ei mene tuota julkista liikennettä, eli meikä tarvitsis autoa. Perkele. Tuossa on meikä viikkopalkka. Julkiset menee silleen, että siitä on 3 kilometrin matka kävellä sinne paikkaan, joten kyllä me ottaa tuon duunin vastaan. 1,5 tuntia menee varmaan ilmeisesti tuossa matkassa, mutta kyllä tuo meikälle, herran vitu jeesas, 5 tonnia kuukaudessa. Vittu. Meikä tarvitsisi siis auton, että tuo onnistuisi tuo homma. Hello. A couple of duuni. $900 a year. Expand my Star Wars ceramic plate collection. Infinity Air are all
Viru, se tuntuu hyvältä olla oma auto. Vittu työauto. Viimeisen tunnin tuossa vähän eksyin ja sain siis toimenpiteeksi tämä ostamassa lisää suojavaatteita itselleni kaupasta. Niin se oli toisella puolella kaupunkia tuo kauppa ja minä heti menin eksymään. Mulla oli kännykkä toimi GPS, niin pitää vähän manuaalisesti suunnistaa kylttien perusteella. Niin lähdin väärään suuntaan vahingossa, olin ajanut 40 kilometriä ohi koko paikasta. Uudella yrityksellä nyt mennään oikeaan suuntaan. Kattokaa nyt työukko. Viimeisen päälle työukko. Sain meidän pomolta tehtäväksi hakea Ikeasta 100 kappaletta mukeja. On se älytöntä, että se... Täälläkin on Ikea ja meidän pomo, se on oikeesti, se on ihan Skandinavia hullu. Mä enkä vieläkään tiedä, että minkä takia se on niin hulluna skandeihin. Kaikki sanoo vaan, että se vaan jostain syystä rakastaa. Meidän pitää vielä kysyä meidän pomolta, että mikä homman nimi on. Ja hitto, se ajaa hienoa Porschea. Meikä kyllä tahtoo sen auton toiveelle. Eikä siinä, kiva perjantai-päivä. 3 tuntia nää töitä ja varmaan tuossa reissussa menee ainakin se 2. Katsotaan. Kyllä ne australialaisetkin osaa näköjään. Tai ruotsalaiset ne on tämänkin takana. Mutta kyllä se, jos miettii näitä Ikea-hintoja, niin onhan ne tuota mukeja siinä. 2,95. Meikä pitää ostaa 100 kappaletta noita. Eli mitä siihen tulee 100 kappaletta mukeja, niin niille tulee hintaa noin vähän päälle 200 €. Se on vähän niinku meidän päiväpalkka. Yhden miehen päiväpalkka ja siinä on 100 kappaletta mukeja. Minä tienaan 100 kappaleen näistä mukeja päivässä. No se älytöntä miettiä noin. Joo, eihän ne suomalaisetkaan ihan niitä. Ihan käsiä ole, kun tämmösiä hissejä rakentelee. Jävlä vittää! Ei vittu, täältä ei pääse ikinä pois. Mikä vihaa Ikeaa. Ei tämä on vittu mahdollista. Ei pitänyt kuin 5 minuuttia kävellä, niin pääsi tuosta hallista ulos. Herranjestas. Melkein. No että minä vihaan ruotsalaisia. Herranjestas, miten paljon minä vihaan ruotsalaisia. Kuvasin justiin semmoisen 5-minuuttisen pätkän siitä, että no, joka tapauksessa ilmeisesti ei ollut kamera päällä, vaan puhuin kameralle, joka ei ollut päällä, niin kuvataan uusiksi ja tehdään nyt vähän briefimpi tästä. Eli meikäpoika on aloittanut työnteon maanantaista perjantaihin 10-tuntista päivää, molempina päivinä on salilla käynyt työpäivän päätteeksi ja suihkutellut ja sitä tahtia olisi tarkoitus nyt seuraavan puolen vuoden päivät jatkaa, niin mitä se tarkoittaa meikän osalta ja teidän osalta ja YouTuben osalta, niin se tarkoittaa sitä, että ritarin matka päättyy tähän. Siinä ekalla kertaa tuli paljon dramaattisempi kyllä sille, että se on kuulkaas lapsukaiset semmonen homma, että ritarin matka päättyy tähän. Ei, mutta joo, kyllä. Pitää katsoa, että ei mennä vielä kuvaan. Niin. Eihän mulla riitä aika ja muutenkaan
ei tällä hetkellä elämässä muuta tapaa kuin meikä pakkaa pattereita päivät pitkät ja akkuja ja tiennaa hilloa. 900 tulee kuussa. 900 euroa. Ei kuussa, vaan siis viikoittain. Joka torstain tulee 900 euroa. Ei voi minä kyllä sanoa, että... Voi voi. Anyways, videota tulee jatkossakin. En mä nytten ihan YouTube-uraa lopeta tähän, mutta Ritarin matkassa sarja loppuu itsessään. Ei lopu, mutta jää pitkälle tauolle. Vähän niinku Elvistikin vuonna 70 jotakin. Kylläpä vaikea puhua kameralle nyt. Sitä on niin naatti. Kello on 8 tällä hetkellä. Meidän kamerassa on nukkumaan jo nyt, että jaksaa taas. Mutta minä voin sanoa teille, että kyllä on melkoinen ostoslista valmiina, kun tulee eka tili. Sitä pääsee semmoista kulutusjuhlaa elämään, että huh hei, ja voin sanoa. Piru vie, meikä ostaa uuden kännykän, uuden kameran, meikä ostaa semmoisen viimeisen päälle kameran, että ei tarvitse enää kitua tämän kanssa. Ja sitten meikä ostaa pakun, sitten meikä ostaa lentokoneen, sitten meikä ostaa varmaan sukkahousuja itselle ja sitten... Eikö mitä? Häh? Joo. No enpä minä puhu tähän enempää, kato kun muuten menee ihan liian pitkäksi tämä video, niin tämä nyt tuli tämmönen lopetus tälle jaksolle, että lopetetaan tähän 48 episodiin ja niin. Niin. Ei muuta kuin... Ei muuta kuin moro. Ja kiitos kun olette seuranneet tänne asti. Seuratkaa jatkossakin kanavaa, sinne tulee kaikkea kun ehtii. Tilaa kanava Senkin hullu, niin saat uudet jaksot heti katsottavaksi.